Dodi, tervehdys. Se olisi taas aika pienen videon tyngän. Ja tällä kertaa sen aiheena olisi reittien suunnittelu. Ja reittien suunnittelussa itse tulee käytettyä todella paljon Garminin Basecamp-ohjelmistoa. Ja erityisesti sen takia, että siihen saa ton maastokartan ladattua ja toi karttaohjelmisto tunnistaa polut siellä, jota pitkin mä voin sitten viivaa piirtää ja reittiä suunnitella. Sen lisäksi tietenkin on oivana apuvälineenä ihan perus paperikartta sen takia, että näkee laajoja kokonaisuuksia kerralla, niin pystyy helposti sen kokonaisuuden hahmottamaan isolla kartalla. Navigaattorina mä käytän Garminin tonni 30 ja siihen on muutama hyvä syy, miksi mä oon päätynyt tähän. Yksi on ensinnäkin tää näytön koko. Toinen on, että hän saa SIM-kortilla tuotua karttoja. Ja itsellä on toi Topo Suomi-kartasto tässä valmiina. Ja oikeastaan kolmas syy siihen on vielä se, että hän saa ulkopuolisen akun. Aikamoinen rotjake tää kapistus, mutta niin tällä mä oon pystynyt tekemään semmosia 4 päivän retkiä. Ja ei lopu poveri sitten navigaattorista kesken kaiken. Tää on ollut hyvä apuväline. Painoa tulee jonkun verran tästä kapistuksesta, kun nää lyö kiinni toisiinsa, mutta ei pääse eksymään polulta. Yes. Aloitetaan näistä interweb-sivuista, mitä mä käytän retkiä suunnitellessa. Ja niitähän on muutama. Aloitetaan vaikka ensimmäiseksi tästä retkipaikan sivustosta. Täältä löytyy tietenkin karttojen lisäksi todella hyviä juttuja. Esimerkiksi tämmönen joku fillaripäiväkirja Dudsoni on tänne kirjoitellut kaiken näköistä. Kannattaa käydä tutustumassa. Mutta sen lisäksi täällä on todella hyvä kartta, josta pystyy suoraan valitsemaan, mitä oot etsimässä. Tai miten mä käytän tätä, on se, että jos nyt vaikka mennään tänne lähemmäksi Karkkilaa ja missä viime aikoina on tullut enemmän seikkailtua, on täällä Liesjärven suunnalla. Niin täältä löytyy helposti pieniä tarinoita ja kertomuksia ja retkikohteita ja semmosia niin kuin luontonähtävyyksiä, mitä ei ehkä muuten tietäisi. Niin oikeastaan tämä retkipaikan sivusto on näiden luontonähtävyystäkien kohdalla se, miksi mä käytän tätä. Täältä löytyy niin kuin muiden löytämiä paikkoja valmiiksi, niin ei tarvii itse aina etsiä uusia. Ja tosissaan täällä on valmiiksi pystyt ruksaamaan, että mitä sä haluat täältä nähdä. Ja nyt kun tänne laitettiin, että valittiin kaikki palvelut, niin täällä näkyy tulentekopaikat, varaustuvat sun muut. Niin tää on aika mainio sivusto siihen. Mutta jos tuohon mennään takaisin tuohon itse reittisuunnitteluun, niin yhtenä web-sivuna mä käytän tätä jälki.fi:tä. Ja täältä pystyy etsimään reittien nimen mukaan, mutta myös paikkakuntien mukaan. Etitäänpäs, mitäs Karkkilasta löytyisi. Ja täältähän löytyisi vaikka The Karkkilan vuorten vallotus. Toki sä näet tästä tämän reitin korkeuskäyrät ja systeemit, mutta sä pystyt täältä tallentamaan suoraan GPX-jäljet. Niin näytän sen sitten kohta siellä Basecampissa, miten se toimii. Ja näiden lisäksi on karttaohjelmistoja hyviä, on tämä infokis.häme. Ja tämä on ollut mulla, varsinkin nyt kun on Ilvesen-reitistöä vähän kolunut läpi, Niin on ollut pirun hyvä apuväline siihen, koska täällä on kesäretkeily, kun valitaan, ja luontopolut, ei retkeilyreitit sieltä.
niin tämä Ilves-reitistö tulee tänne suoraan näkyviin koko komeudessaan. Ja täällä on myös sitten niin eri vaihtoehtoja. On retkipyöräilyreittejä pystyy valitsemaan. Ja sitten on erikseen talviretkeily, vesiretkeily, ratsastus ja kaikki. Katsotaan, löytyykö Karkkilan suunnalta. Täällä on kanotinlaskupaikat. Melontareittejä, onko merkitty tänne suunnalle? On niitäkin. Täällä on tämä Vähävede retkimelontakeskus, josta lähtee upea melontareitistö, niin sekin näkyy täällä. Oikeinkin hyödyllinen ohjelma, oikeinkin hyödyllinen kotisivusto se. Ja sen lisäksi on karttapaikka, maanmittauslaitoksen maastokartta. Ja tämä on semmoinen yleishyvä maastokartta, mistä näkee hyvinkin maaston muodot ja polut ja kaikki. Tulee tarkasteltua tätä aika paljon kanssa. Näin, ja niiden lisäksi vielä niin on tämä Facebook. Ja oikeastaan miten Facebookia tulee käytettyä, niin on tämä yksi näistä hyvistä sivuista on tämä retkipaikka, luontoseikkailijoiden ja retkeilijöiden kohtaamispaikka. Täällä on kumminkin jonkun verran populaa, 34 600 jäsentä. Niin täältä on hyvä kysellä silloin tällä, kun on uutta retkeä suunnittelemassa, että tietäisikö jotain hyvää vinkkiä, että mitä kannattaa jollain tietyllä alueella käydä kattoa, majoitusta, ravintoloita, ihan mitä vaan, mikä liittyy niin kuin johonkin retkikohteisiin, niin tämä on ollut toimiva. Ja tämän lisäksi sitten niin kuin eri paikkakuntien puskaradiot, niin sieltä löytyy vähän semmoista hiljaista tietoa. Jees. Ja sitten tämän retkipaikan FASE-sivuston lisäksi on tietenkin luontoon.fi, joka on äärimmäisen hyvä sivusto ja upea työkalu reittien suunnitteluun. Löytyy monenlaista tietoa retkeilystä ylipäätään, mutta mennään nyt suoraan näihin retkikohteisiin. Eli sä pystyt hakemaan eri alueen mukaan, retkikohteen ominaisuuksien mukaan tai aktiviteettien mukaan, joka meillä nyt tässä erää on tää pyöräily. Pyöräilyreiteillä. Ja tää hakee meille suoraan täältä kartan, mistä meiltä löytyy 39 eri kohdetta, mihin pystytään pyöräilemään lähteä. Eli voit lähteä suoraan tämän työkalun mukaan katsoa, että jos vaikka Suomussalmelle lähettäisiin, niin mitäs meillä siellä olisi tarjolla. Saarijärven Aarni-alue ja Ukkohalla Borlo. Ja kartan lisäksi täältä löytyy kohteen omat sivut sitten tietenkin, josta löytyy tarkempaa tietoa alueesta. Tutustukaas tähänkin sivustoon. Ihan loistava juttu. Ja ei kun ette vähin. Jes, ne siitä. Mutta pamautetaan nyt suoraan sit seuraavaksi tuohon Garminin Basecamp-ohjelmistoon. Ja tarkoituksena mun ei ole nyt käydä lähellekään tätä koko ohjelmistoa läpi. Tämä on erittäin monipuolinen työkalu erilaisten reittien ja seikkailujen suunnitteluun, mutta tällä kertaa mä näytän, että miten mä tätä pääsääntöisesti käytän. Edetään se nyt suureksi tuohon saman tien. Noin. Ja Karkkilas mennään. Täällä näin näkyy mun toi navigaattori ja täällä näkyy mun topokartasto. Ja näin se napsahti päälle. Klikataan vaan vähän lähemmäksi. Jep. On kaksi vaihtoehtoa oikeastaan, miten mä käytän tätä ohjelmistoa. Toinen on se, että mä alan piirtää reittiä ihan nollapisteestä, ja toinen on se, että mä käytän toisten valmiiksi tekemiä jälkiä.
äsken latasin sen GPX-jäljen sieltä jälki.fi:stä, niin katsotaan miten se homma toimii. Eli latauksissa täällä on tämä jälki, minkä mä oon ladannut, niin mä vaan tuplaklikkaan tämän auki, enpä klikkaakaan. Pitää valita oma kansio sille täältä, otetaan oma kokoelma tosta. Tuolla kohti siis valitaan tuo oma kokoelma, jonka jälkeen klikataan se uudestaan. Näin. Jolla me saatiin tää jälki suoraan tänne ohjelmaan. Ja se näkyy tässä. Klikataan vähän lähemmäksi. Nyt näkyy tarkemmin mahdollisesti. Täällä näin. Jes. Elikkä se olisi se yksinkertaisin tapa käyttää tätä karttaohjelmistoa, mutta mennäänpä sitten vielä siihen, miten mä alan tykkään käyttää tätä. Otetaan tähän väliin vielä semmonen homma, millä pystyy vähän niin kuin helpommaksi tekemään ton reittisuunnittelun. Täällä Basecampin ylävalikossa on muokkaa ja toimintojen hallinta. Ja täällä on eri toimintoja, lajeja, ja niille voi määritellä eri juttuja sitten, minkä perusteella se niitä reittejä suunnittelee. Oikeastaan itse käyttää pitkälti matkapyöräily ja maastopyöräily. Ja jos valitaan toi maastopyöräily ja täältä muokkaa, niin voi valita suoraan täältä valikosta laskentatilan, että ottaako lyhintä aikaa vai lyhintä matkaa. Ja korkeustilan tai vältettävät tietyypit. Yleensähän me moottoritiet halutaan ainakin välttää. Tässä tapauksessa ja mahdollisesti myös suuret maantiet, mutta joskus niillä on pakko pikkasen ajaa, niin ne on ehkä ihan hyvä jättää tuohon auki. Yes. Ja sitten asiaa. Eli valitaan aloituspiste, mistä lähdetään. Ja katsotaan vähän mihin suuntaan ollaan lähdössä ja aletaan vaan lyömään ruksia siihen suuntaan. Spacea, välilyöntiä pohjassa pitäen saa liikutettua karttaa eteenpäin. Ja punaiset viivat, täällä on näitä pyöräteitä. Ja välillä se aina haluaa alkaa herjaamaan, niin kuin vähentää tänne kauemmaksi, että se kiertää jostain syystä vähän kauempaa, niin Ctrl-Z:lla undoa saa takaisin. Silloin kannattaa tehdä vähän lyhyemmissä pätkissä tätä karttaa. Jatketaan polun vetämistä vähän eteenpäin ja mennään vähän reippaammin tonne onkimaalle. Täältä päästään sitten jo kohta vähän poluille Onkimäenjärven takaa tuolta. Sieltä meillä lähtee sitten Ilvesreitti. Ja niin kuin sanoin, niin tämä tunnistaa myös tämän polun täällä kartassa. Jatketaan tuota rantaa pitkin tonne. Ja niin kuin näkee, niin meillä katkee tämä polku täällä, niin komand näppäintä pohjassa pitäen. Me voimme siihen luottaa, että täältä pääsisi tunkkaamalla tuon kosteikon yli, jolloin päästään takaisin tälle Ilvesreitille. Ilvesreitistä ei ole tehty tänne polkua, jolloin me joudutaan tääkin tällä komandilla näpyttelemään. Se ei tunnista tota viivaa jostain syystä. Mutta tämmöstä tää on reittisuunnittelu. Tämä tiedän, että tosta pääsee kyllä menemään, tää on tullut käveltyä, niin sieltä kyllä pääsee pyöränkin kanssa menemään. Trust me,
vaikkei ehkä siltä näytä. Mut joo. Näin. Tää on erittäin hyödyllinen ohjelma ollut itselle käyttää, koska tämän avulla on tullut löydetty hienoja polkuja, mitä muuten ei olisi hoksannut etsiäkään. Ja tällä reitillä meidän päätavoite olisi päästä, tuossa on Liesjärvi. Liesjärven jälkeen tulee Ruostejärvi, ja jos me voidaan vaikka, se ensimmäinen piste olisi laitettu sinne Karkkilaan, niin me oltaisiin voitu suoraan vaikka laittaa tonne Ruostejärvelle, Hämeen luontokeskukselle, onkohan se näillä hujakoilla tuolla, suoraan viiva sinne, niin se laskee automaattisesti sen. Ja näin. Ops. Ja näin meillä on, niin valmis reitti Karkkilasta Onkimaanjärven kautta Ruostejärvelle. Näin. Ja miten me vielä saadaan tää jälki sit tonne navigaattoriin on se, että valitaan toi reitti. Täältä mikä ollaan piirretty. Kaksoisklikataan siitä ja tehdään jälkireitistä, jolloin me nähdään tästä koko matkan tiedot, että olisi 43,7 kilometriä piirrettiin viivaa ja täällä on nousut ja laskut ja kaikki. Tämä voi nimetä tämän reitin uudestaan vaikka näinkin mielikuvituksellisesti kuin Karkkila Ruostejärvi, jolloin me löydetään se sitten helpommin sieltä meidän navigaattorista. Ja sen jälkeen, kun se on tehty tuo jälki siitä, niin täältä valikosta vaan lähetä laitteeseen. Jolloin meille tulee vielä ikkuna, että mitä kaikkea me siitä halutaan sinne lähettää. Niin, lähetämme jäljen. Näin. Siirto valmis, suljee. Ja sen jälkeen se on mennyt tänne meidän navigaattoriin. Sitten vaan etsitään se sieltä, kun retkelle lähdetään ja seurataan viivaa. Semmonen noin niin kuin pikaisesti kerrottuna olisi ollut tää juttu. Kuinka reittejä suunnitellaan Garminin Basecampille. Jees, toivottavasti saitte siitä jotain vinkkiä ja ideaa ja neuvoa teidän reittien suunnitteluun, joten ei muuta kuin retkiä suunnittelemaan. Kerentä ketju. Palataan taas seuraavaan videoon. Se on moro.